Moikka moi! Mä oon Mike. Me ollaan tänään Turussa haastattele Akseli Koukia, joka esiintyy 22. elokuuta meidän Toinen sydän -kokonaisuudessa. Mitä Turku merkitsee sulle? No, Turku on ensinnäkin mun rakas kotikaupunki. Se merkitsee kaikkia: perhettä, muistoja, ystäviä. Ja mä oon nyt viettänyt Ruisrock-viikonlopun täällä näin, niin mä oon muistanut, kuinka ihana paikka tää on. Turku on meille tietenkin rakas kaupunki ja erityisesti kulttuurikaupunkina nosteessa. Mitäs sanottavaa sulla olisi tähän liittyen? No, ensinnäkin mun mielestä on hieno asia, että Turku on Suomen ainoa kaupunki, joka ei ole leikannut kulttuurista, joten hyvä Turku. Yeah. Ja Turussahan on hirveän monta aktiivista tekijää kulttuurikentällä ja täällä on ollut hyvä kasvaa. Niin kuin nuorena taiteilijana on saanut paljon vaikutteita ja on saanut paljon niin kuin ympäristöstä imettyä. Mä oon ollut Turun kaupunginteatterin Narikassa teininä aina lukion jälkeen, mennyt sinne ottaa takkeja vastaan ja katsoa esityksiä, ja se on ollut omalle taidekäsitykselle äärimmäisen tärkeää. Se nyt on vaan yhtenä esimerkkinä tästä. Aivan huikea esimerkki. Akseli, sä esiinnyt 22. elokuuta Konserttitalolla meidän residenssitaiteilija Alisa Neijs-Barrieren Toinen sydän -kokonaisuudessa. Yleisön on ehkä vaikea saada kiinni tästä, että mikä se kokonaisuus on, niin mitä meidän yleisö voisi siltä illalta odottaa? Yleisö voi odottaa siltä jotain uutta, jotain mitä ei olla aiemmin nähty, joka yhdistää teatteritaidetta, yhden oopperalaulajan ja tietenkin Alisan itsessään jo upean konserttikokonaisuuden. Ja mä uskon, että siitä tulee juttu, joka voi vähän ravistella semmosia klassisen musiikin konventioita. Sä oot tämän teoksen myötä tehnyt läheistä työtä meidän residenssitaiteilija Alisan ja tämän veljen Aleksin kanssa. Miten tämä yhteistyö on sujunut ja onko sulla mitään kivaa kerrottavaa heistä? Se on sujunut tosi hyvin, kiitos kysymästä. Me ei olla tavattu vielä kovin montaa kertaa, mutta ne kerrat, mitä ollaan tavattu, niin mä oon inspiroitunut heidän halustaan uudistaa klassisen musiikin konserttikokonaisuuksia, ja se on ollut hirveän inspiroivaa, ja mulla on suuri arvostus ja into, että päästään tekemään vielä enemmän kädet multaan töitä yhdessä. Mitä sä itse odotat eniten tältä illalta? Mä odotan sitä, että mä pääsen olemaan upean filharmonisen orkesterin kanssa samalla lavalla, Alisan ja Fleur Barronin mezzosopranon kanssa. Mä luulen, että se itsessään tulee olemaan niin kuin lavalta käsin jo upea tunnelma ja kokonaisuus. Ja tietenkin mä odotan, konserttisalin lava on erilainen lava kuin vaikka teatterin lava, niin odotan sitä, että miltä se tuntuu ja minkälainen yleisö siellä on. Se on totta ja hauska nähdä, että miten säkin asetut sinne konserttilavalle teatterilavan sijaan.